Last round. Fight!
Fine. No problem. Perkää, mitä vaan takas kovaa! Office on warning. Mitä pakitte? Time. Mä nyt ennen suru blokit ja vastaan koko ajan sulle, että sulla vastu mitä on takaa päivä. Fine! Älä enää takas hirti, astu, lähe. Aska sinne mukaan, Jeremy. Aska sinne alas. Oi! Ottelun voittaja punaisen kulman Anne Juhtalo.